voice. Pimeys! Tule tänne päin! Istu alas, Max. Miksi? Sulje silmäsi ja uneksi. Jos Max ei muista uniaan, ehkä hän voi nähdä ne uudelleen. Hän voi uneksia meidät pois täältä. Uneksi, Max. No, mitä näet? Mä näen jätti, suklaa, lastu, vaahtokarkki, keksin. Ja paljon lämmintä maitoa. Sori, kaamenelkä. Tässä on ruokaa. Sä et kyllä tykkää siitä. On niin nälkä, että syö vaikka laamakin. Laavakiveä. Tässä. Vähän oikeaa ruokaa. Tuoretta shushia. Mitkä aromit? Toi ei ole tuoretta. Eikä kai enää edes shushia. Vain pari viikkoa vanhaa. Mä paistan sen. Ups. Ei se mitään. Ei mulla olekaan nälkä. Jos mä vähän huilaan, ehkä mä voin nukkua. Se tulee lähemmäs! Mielessä, mut jos sä tuut näkee unta siitä, kuka mä oon, tai mikä mun paikka maailmassa on, olisi tosi kiva tietää. Ei häiritä. Jos hän eksyy kurssista, me voidaan kadota unteen mereen. Sori, oon epätoivonen. Keskity tähän pulmaan. Maxin on uneksittava meidät pois täältä. Passitetaan se unten maille. Ei, Shaboy. Yksitelli vaan. Sammuu kuin lyhty. Mä oon nähnyt ennenkin. Se on käsi. Käsi. Ja toinen käsi. Jep. Se on Tabor. Kuka? Tabor. Mä unelmoin siitä lapsena. Robotti, joka auttaa mun läksyissä. Mä yritin kyllä rakentaa sen. Mut kaikki sanoi, ettei se kumminkaan toimis. Joten se on täällä. Unohdettu unien hautausmaalla. Ehkä se voi auttaa. Sen pitäisi olla tosi fiksu. Tabor, herää! Niin. Se toimii! Me voidaan kysyä siltä mitä vaan. Anna mä. Kerro mulle jotain musta. Mä oon hukassa. Itse asiassa olet oikein fiksu. Onks mä merten kuningas vai en? Et. Valitan. Miten mä pelastan planeetta Trulin? Vastaus on sinun unissasi. Ai jos me kolkkaan ton uneen, se voi uneksiä tämän sotkun pois. Ei. Ei ainakaan täällä. Pimeys laskeutuu. Hänen jokaisesta unestaan tulee painajainen. Eikä niiden saa antaa toteutua. Mutta jos menette maidon ja keksien maahan. Tietysti. Siellä ovat hyvät unet. Siellä ovat vastaukset. Juuri niin, Max. Maidon ja keksien maa on suloinen ja turvallinen paikka. Siellä sinä voit unelmoida helposti. Voitko viedä meidät? Minulla ei ole kehoa. En pysty liikkumaan. Voit liikuttaa silmiäsi ja suutas. Miksi se toiminut kotona maassa, Tabor? Jotkut unet ovat niin vahvoja, että niistä tulee totta. Kuten Sharkboy ja Lava Girl. Minä, sitä vastoin, olen yhä pelkkä uni. Mitä nyt? Ajatusten raiteet. Ne karkaavat. Sun piti viedä meidät maidon ja keksien maahan, muistatko? Tarkoitan, että raiteet ovat kirjaimellisesti näkymättömissä. Juna menee tuolla. Tuo on siis ajatusten juna. Miten se pysyy raiteillaan? Ajatuksen voimalla. Ajatusten juna suistuu helposti raiteiltaan. Keskity. Niin se kiinnittää teidät nopeasti maidon ja keksien maahan. Loppu on teistä kiinni. Sori, että mä unohdin sut, Tabor. Älähän nyt. Sinähän pelastit minut. Olen vapaa. Max, tuu tänne! Mikä hätänä? Tää poukkuilee huomittomasti. Se täytyy pitää vaan raiteillaan. Miten se voi pitää raiteilla, jos raiteita ei ole?
ajatuksen juna törmää? No? Ei ainakaan hyvää. Paljonko meillä on aikaa, Shaboy? 25 saa. Unipesään. Maa jyrähtelee liikaa. Herkät korvanikin kuulevat sen. Pum, pum, pum. Antakaas mun mäkin. Älä tee sitä. Jäitä hattuun. Kun uneksit jättiläispipareista, kenen ajattelit voivan syödä niitä? Eikö tullut ajateltua? Sillä jos uneksit jättiläiskekseistä, uneksit myös varmaan jonkun syömään niitä. Unelmoitko siitä? Meillä oli unelma perheestä, mutta se ei ole ollut aikoihin totta. Monet unelmat eivät toteudu itsestään. Niistä täytyy tehdä totta. Se vaatii paljon työtä. Se ei ole helppoa, mutta ei mahdotontakaan. Raisis ilma löykää. Auringon paiste solkaisee. Oi, kuinka kaipaakaan takaisin. Oi, Stefan.